No, eli tänään meillä on ilo haastella Sirkka-Liisa Pitsiä juristia ja tällä hetkellä niin perehdytte Biolamoren ja kuinka tällainen soitin eroahtavasta viulusta ja millaisen perehtyminen on ollut, kun olette jo niin kuin hyvin ansioitunut ja kokonut juristia? No, Viola d'amore on periaatteessa ihan samanlainen soitin kuin viulu. Sitä soitetaan ihan samanlainen leua alta ja ote on muutenkin ihan samanlainen. Tietenkin sitten, kun Viola d'amoressa on enemmän kieliä, niin siinä voi olla joko 5, 6 tai 7 soitettavaa kieltä. Niin se otelauta on vähän leveämpi, että silloin se soitto-ote menee hieman erilaiseksi. Mm. Ja sitten Viola d'amoressa on lisäksi vielä sellaiset resonanssikielet, jotka kulkee siellä tallan läpi ja otelaudan alta. Niitä ei varsinaisesti soiteta, mutta ne viritetään kuitenkin sinne. Ne täytyy vaan osata sitten virittää, että ei siinä sitten muuten ole erilaista. Sitten se toinen iso ero tähän kielten määrään, tämän kielen määrän lisäksi on se, että se soitin tietenkin viola d'amore viritetään eri lailla kuin viulu. Mm. Eli sitten täytyy opetella se otteisto vähän eri lailla. Viola d'amoressa on vielä semmoinen ongelma, että se voi virittää hirveän monella eri tavalla. Että se viritys ei koskaan oikein vakiintunut. Mm. Että siinä onhan semmoiset automaatiot, niin kuin kun opetellaan skaalasoittoa, asteikkosoittoa pikkutytöstä asti, niin se skaala ei tulekaan ihan samasta paikasta eikä samanlaisella sormijärjestyksillä. Eli siinä on, nämä on ne erot, mutta periaatteessa soittotekniikka on ihan samanlainen kuin viulullakin. Että se on kyllä, niin kuin musta tuntuu, että se on vaan rikastuttanut tätä niin kuin mun muusikkouttani, että se on ollut kauhean hauskaa ruveta opiskelemaan uutta sointia. Ja sitten Viola d'amoren sointi, sellainen pitkä ja runsas sointi, niin se on hyvin riippuvuutta aiheuttava. Monesti viulu tuntuu vähän tylsältä sitten sen jälkeen, kun on soittanut d'amoren vähän. Joo, ja itse asiassa mietin tästä ohjelmistosta, teitä on paljon kiitetty niin teidän laitamista ohjelmistoista, niin onko tämä, ei tietysti kokonaan Viola d'amoren siirtyminen, mutta onko se vaikuttanut niin kuin ohjelmiston? Totta kai, kun se rikastuttaa. Ja sitten on paljon semmoista ohjelmistoa, jota ei ole kuultu aikaisemmin. Että saa soittaa ihmisille aivan uutta musiikkia, vaikka se onkin monta sata vuotta vanhaa. Niin sehän on kauhean mukavaa. Ja sitten siinä ohjelmistoa tutkiessaan löytää myöskin säveltäjiä, joita ei ole ennen tavannut. Jotka on säveltänyt musiikkia nimenomaan erikoisille soittimille. Niin kuin meidän konsertissa esimerkiksi oli Shalimou mukana myöskin puhelinsoitin, jota ei oikein tunneta, joka on hävinnyt. Ja sitten d'amore ja viola da gamba, niin kun etsii ohjelmistoa tämmöiselle yhdistelmälle, niin sieltä löytää monesti säveltäjiä, joita ei ole itsekään ennen tavannut. Että totta kai se on kaikki rikastuttavaa sekä yleisölle että meille muusikoille. Joo, se on varmasti. Niin tosiaan tässä eilen oli Royal Concerts-konsertti. Niin siinä mennään pois vielä muodosta, mutta siinä on William Lossin musiikkia. Niin hänen musiikistaan on, että siinä on niin kuin hyvin erilaisia elementtejä kuultu näin. Niin millainen kokemus niin hänen soittaminen on Uudestilla? No, Loss on mulle aikaisemminkin tuttu ja mä oon aina ollut hirveän ihastunut hänen musiikkiinsa. Mutta siis hänen musiikkinsahan on aika tyypillistä sen ajan englantilaiselle musiikille kuitenkin. Ja mä oon sitä musiikkia muutenkin soittanut aika paljon, varsinkin vokaalimusiikkia siltä ajalta. Loosilla on tietenkin oma persoonallinen tapansa kirjoittaa, mutta tämä englantilainen konsertmusiikki tuolta ajalta, niin se on hyvin tyypillisesti tämän kaltaista. Mikä Loosilla on kiva, on se, että kun englantilaiset sinä aikana ei käyttänyt viulua kovinkaan paljon, vaan käytettiin gamboja, erikokoisia gamboja. Ja viulun sijasta käytettiin sitä diskanttigammaa, kaikkia pienitä gammaa, jota mä en ainakaan vielä osaa soittaa. Haluaisin oppia, mutta se on polvelta soitettava soitin, niin siinä on vähän erilainen se soittotekniikka, että se vaatii vähän aikaa sitten opetella. Mutta Loos on käyttänyt nimenomaan viulia usein, niin kuin siinä sopranostemmassa. Ja se on sitten kiva, kun pääsee soittamaan konsortmusiikkia. Konsortmusiikkihan on siis, se on polyfonista, moniäänistä musiikkia, joka on yleensä kirjoitettu niin kuin tarkkaan tietyille soittimille. Ja tässä noissa Royal Concertissa, joita me soitettiin eilen, on aika erikoista se, että kaksi niistä soittimista on teorbia. Kun yleensä teorbia käytettiin kontinuusoittimena, siis harmoniasoittimena. Mm-hmm. Mutta tässä teorbienkin stemmat on ihan tarkkaan kirjoitettu ulos.
Ja he on, niin kun, he on kaksi soitinta siinä kuusi äänisessä satsissa. Et se on aika erikoinen tämä yhdistelmä, kaksi viulua, kaksi gambaa ja kaksi teorbia. Valtava hienoa musiikkia. Se on, se on niin kun, muusikolle aina nautinto soittaa. Se on, se on sekä älykästä että tunteikasta musiikkia. Et se vetoo niin kun, muusikon myöskin semmoiseen nopeaan älyyn ja mielikuvitukseen yhtä aikaa. Että se on, sen, sehän on niin kun tutkittukin, että älyn ja mielikuvituksen, jos pystyy niin kun yhdistämään samaan aikaan, se on kirjallisuudessa, runoissa, musiikissa, taiteessa, niin se aktivoi sitä mielihyvän keskusta. Että se, se on ihan siis, sitä ihan oikeasti saa niin kun endorfiineja ton musiikin soittamisesta. Että se on, se on, se on kauhean kiva ja myöskin riippuvuutta aiheuttavaa. Että se on sellainen pieni ikävän tunne, kun se, se on ohi. Että se, se on aika jännä. Joo. Ja tota, luin myös, että olette niinku johtanut, tai solistina orkesteria, niin millaista, millaista se on sitten verraten siihen, että soittaa niinku annos yhtenä? Onhan se erilainen musiikkikuva taas, mutta mä oon aina ollut pikkutytöstä asti sellainen henkilö, joka haluaa tehdä monenlaista erilaista asiaa, että mulle semmoinen niin kuin yhdenlainen työ, niin se ei sovi. Mä ahdistun semmoisessa, että jos mun täytyy tehdä päivästä toiseen sama asia samojen ihmisten kanssa, kun taas se sopii, niin kuin orkesterityö sopii monille tai opetustyö, mutta mulle se ei koskaan sopinut. Mä esitän orkesterin kanssa siis ainoastaan klassisen ajan musiikista vanhempaa musiikkia. Joko sitä klassisen ajan musiikkia tai sitten vanhempaa. Ja sitä on hyvin luontevaa johtaa viulusta käsin, koska se esitettiin monesti niin siinä aikanakin, kun se musiikki on sävelletty. Että se toimii kauhean hyvin. Että barokkimusiikki ei missään nimessä tarvitse kapellimestaria. Sen voi johtaa cembalosta käsin, sellosta käsin, oboista käsin, viulusta käsin. Laulaja voi toimia kapellimestarina. Että se kapellimestarin käsite, niin se, se tulee sitten niin kuin myöhemmin. Sekä tarpeelliseksi että niin kuin historiallisesti oikeaksi tavaksi. Että silloin kun esittäjistön koko suurenee niin suureksi, että esittäjät ei pysty siellä lavalla itse enää kuuntelemalla kontrolloimaan sitä yhteissoittoa. Että ensi viulun viimeisestä pultista ei millään enää kuule välttämättä, mitä siellä bassoissa soitetaan tai mitä siellä, silloin kun esittäjistön koko tulee suuremmaksi. Et silloin tarvitaan joku siihen keskelle, joka visuaalisesti näyttää sen tempon ja saa sen niin kuin yhteen, kuulee kaikki soittajat, kun hän on siinä keskellä. Mutta varhaisemmassa musiikissa yleensä se kokoonpano on sen verran pieni, että sen kaikki pystyy kuulemaan ja sitten yksi esittäjä siinä soittaessaan pystyy aivan hyvin toimimaan niin kuin kapellimestarin ominaisuudessa. Mun mielestä se on hirveän mielenkiintoista. Siinä on toisenlaiset haasteet, että kun täytyy niin kuin olla vastuussa tavallaan koko sen koneiston toimimisesta, niin se on tietenkin erilainen vastuu kuin se, että jos on lavalla kahden soittajan kanssa tai jos sen on aivan yksikseen. Mutta että se on, mun mielestä se on kauhean kiinnostavaa ja se on niin kuin haastavaa ja palkitsevaa ja mukavaa. Ja siinä kerran taas pääsee soittamaan sellaista musiikkia, jota ei muuten pääsisi soittamaan, jos ei sitä ole siellä tekemässä. Joo. Niin tuota, olen lukenut, että soitatte musiikkia hyvin niin kuin paljon eri aikakausilta, niin, niin mikä saa teille kiinnostavaa, mutta mikä siinä on niin kiinnostavaa? No tämä on tämä sama asia, että mä oon niin vaihtelua kaipaava ihminen, että jos mä soitan hirveän pitkään tietyn tyyppistä musiikkia, niin mulle tulee semmoinen olo, että mä vaadin muutosta. Kyllästyminen on ehkä väärä sana, koska en mä siihen sillä niin kuin varsinaisesti kyllästy. Kyllä mä pystyisin soittamaan Bachin musiikkia koko loppuelämäni kyllästymättä. Mutta että musta tuntuu, että mä tarvii niin kuin liikkeen aina välillä. Ja sitten kun mä palaan niihin kuvioihin, joissa mä oon vähän aikaa ollut, niin musta tuntuu, että mä oon niin kuin, se on rikastuttanut sitä näkökantaa. Että se on vaan mun luonteessa. Mä kaipaan monenlaisia asioita ja monenlaisia tapahtumia. Mä kaipaan tavata ihmisiä, tehdä, soittaa uusien ihmisten kanssa eri maissa ja eri aikakausien musiikkia erilaisilla kokoonpanoilla. Se on semmoinen asia, jota mä tarvin. Ja onneksi mulla on semmoinen luksustilanne, että mä pystyn tekemään sitä. Että mulla säilyy leipä pöydällä juuri, tekemällä juuri sitä, mitä mä oon aina halunnut tehdä. Se on todella hienoa. Tota, sitten myös mietin, että kun musiikki oli alkuajalta, niin kuinka modernia musiikkia olette soittaneet? Onko ollut ihan niin kuin kantaesityksiä? Kyllä, mä oon soittanut paljonkin kantaesityksiä. Että nyt niin kuin viimeisinä
sanotaan nyt 10 vuoden aikana, niin vähemmän. Mutta se johtuu ihan siitä, että ihmistä on varmaan unohtanut. Että mä osaan soittaa myöskin uusinta musiikkia. Että sehän niin kuin freelancer-muusikolla, niin se rakentuu kuitenkin aika paljon niiden työkutsujen mukaan myöskin se, että minkälaista musiikkia esittää, että ei kaikkea pysty ihan itse itsenäisesti valitsemaan tietenkään. Että joku soittaa keikalle ja sitten pyydetään tietynlaista musiikkia tai soittamaan, tekemään ohjelmisto tietynlaiselle yhtyeelle. Että nyt on ollut vähemmän uudempaa musiikkia ja myöskin vähemmän romanttista musiikkia, että ihmiset niin kuin nähtävästi sitten ajattelee, että mä oon vahvimmillani siellä vanhemmassa musiikissa. Mutta sitten jos mä niinku itse pystyn valitsemaan ohjelman, niin kyllä mä yleensä sitten sekoittelen niitä tyylejä. Että mä mielelläni soitan sellaisia kin-ohjelmia, missä on niinku eri aikakausilla musiikkia erilaisilla kokoelmilla. Niin te olette kamarimusiikin professori niin Stavangerin yliopistossa. Niin kuinka yliopistomaailma vaikuttaa työhön muusikkoon? Se on mielenkiintoinen maailma. Nyt täytyy heti sanoa, että siis mun työhän siellä ei ole akateemista, vaan Norjassa on, se on ihan sama niin kuin Sibelius Akatemian opettajana. Norjassa niin kuin musiikkikorkeakoulu, niin se on vaan niin kuin yliopiston katon alla. Et niinhän se on käytännössä Suomessakin, mutta Sibelius Akatemia sai säilyttää nimensä akatemiana. Mutta mä en opeta akateemisia aineita, vaan mä opetan ihan siis niin kuin kamarimusiikkia siellä ja satunnaisesti myöskin niin kuin viulisteja. Mozartin konserttoja, Bachin sooloteoksia myöskin niin kuin moderneille viulisteille opeta. Mutta se kamarimusiikin ohjaus on se mun päätyö. Mutta siis se, miten se, minkä takia mä haluan pitää sen opetuspaikan, niin opettaminen on mun mielestä semmoinen, jota ilman mä en oikeastaan voi olla. Että se on aina kuulunut myöskin siihen, niihin asioihin, joita mä haluan tehdä. Ja opettaminen ei ole koskaan yksipuolinen tapahtuma, niin että minä opettaisin sitä minun oppilastani, vaan se on aina kaksipuolinen tapahtuma. Et musta joskus tuntuu, että joillakin tunneilla niin mä oon ehkä itse se, joka on oppinut siellä enemmän. Että valitettava opiskelijalle sinänsä, mutta onnellinen asema mulle. Että se on, musta tuntuu, että se on niin kuin mun omalle kehittymiselle, niin sekä muusikkona että ihmisenä, niin opettaminen on aina tuntunut kauhean välttämättömältä. Ja kyllä kamarimusiikin opettaminen, niin siis se on aivan ihana. Että paitsi että ne teokset, mitä mä ohjaan, niin ne on sitä niin kuin kaikkein ihaninta musiikkikirjallisuutta mulle. Niin myöskin se niin kuin yhtyetyöskentely, niin se on sitä hirveän mielenkiintoista. Ja sen ohjaaminen on äärimmäisen mielenkiintoista ja inspiroivaa myöskin. Ja kun te olette hyvin monipuolinen muusikko, niin onko teillä jotain lempisarjoja tai säveltäjiä? Juu, on tietenkin. Jos on pakko sanoa, niin mä sanon Bach. Mä en mielelläni sano lempisäveltäjää ihan sen takia, koska mä oon juuri semmoinen henkilö, joka mä haluan soittaa mahdollisimman paljon musiikkia mahdollisimman monilta säveltäjiltä. Mutta, ja kaikki musiikki on niin kuin tarpeellista musiikkia ja kaikki musiikki on tärkeää musiikkia. Ja niin kuin, vaikka on olemassa taitavampia säveltäjiä, nerokkaampia säveltäjiä ja sitten vähemmän taitavia ja vähemmän nerokkaita säveltäjiä, niin mun mielestä se, että on kaikenlaista musiikkia, on kuitenkin se niin kuin kaikkein tärkeä asia. Että tavallaan niin kuin lempisäveltäjän sanominen on mulle pikkusen niin kuin epämiellyttävä tehtävä, mutta jos on pakko sanoa, niin kyllä mä Bachin sanon. Ja sitten sen jälkeen, jos on pakko sanoa vielä, niin mä sanon Beethovenin. Ja sitten jos on sen jälkeen pakko sanoa, niin mä sanon Brahmsin. Mutta sitten mä sanon heti, että niin, mutta kun mä tykkään myöskin renessanssimusiikista. Ja sitten tämä jatkuisi niin kuin loputtomiin. Ja sitten mä en oikeastaan voikaan niin kuin lopettaa. Mutta jos on yksi pakko sanoa. Jos täytyy sanoa näin, että mun pitää valita semmoisessa kauheassa tilanteessa, että koko loppuelämässäni niin mä saisin soittaa ja kuunnella vaan yhden säveltäjän musiikkia, niin kyllä se Johann Sebastian Bach on se. Että ehkä sitten onko lempisäveltäjä, niin väärä sana. Jota ilman ei voisi olla. Ja te olette jo selvästi niin kuin olleet mukana monessa niin kuin erilaisessa kokoonpanossa ja näin, mutta olisiko teillä jotain yhtä unelmaprojektia, joka vielä odottaa toteutumista? No mä oon onneksi unelmoija, että mulla on aika montakin unelmaprojekteja ja ne on sellaiset, jotka on aina kuljettanut tiettyyn suuntaan ja jännä nähdä jälkeenpäin, että
kun niitä unelmia on ollut pikkutytöstä asti ja osa niistä on toteutunut, osa on muuntunut matkalla, niin ne unelmat on ollut ne, jotka on niinku kuljettanut sitä muusikon tietä sitten, että siitä kyllä kans näkee, miten tärkeää unelmoiminen on ja unelmiin uskominen. Mä en missään nimessä halua sanoa kenellekään, edes mun mies ei varmaan tiedä mun unelmiani, että se on, mulla on semmoinen taikausko, että jos unelma sanoo ääneen, niin sit se menee rikki. Mutta että mä toivon, että mä kuolen semmoisessa tilanteessa, että mun unelmat ei ole vielä toteutunut, vaan että niitä riittää sitten niin kuin ihan loppuun asti. Joo, ja tuota, jos vielä tosiaan pari kysymystä, niin Vantaan musiikkiulista, niin te olette tosiaan jo useampaan kertaan olleet Vantaan musiikkiululla, niin minkälaista siellä työskentely ja millaisia ihmisiä siellä on? No mä oon festivaaliriippuvainen ihminen. Että mun mielestä ylipäätään festivaaleilla soittaminen, festivaalilla mukana olo, niin se on kauhean ihanaa. Et siinä, se on semmoinen niin kuin tiivistynyt tapahtuma ja sinne tulee ihan erityinen tunnelma. Ihmiset myöskin tulee useampaan konserttiin, ihmiset ottaa vähän enemmän tavallista enemmän vapaa-aikaa ja jopa viettää aikaa siellä festivaalialueella. Vapaaehtoisten ponnistelu, joka tuo siihen sen niin kuin oman energiansa. Se on semmoinen niin kuin tiivistynyt tilanne, joka on mun mielestä hirveän inspiroiva. Jos nyt ihan niin kuin Vantaasta sitten puhuu, niin siis toi kirkkohan on sinänsä vaan, siellä on niin ihana soittaa. Et paitsi että se on kaunis, niin siellä on niin kaunis akustiikka. Ja tämä musiikki sopii niin kuin valittu siihen akustiikkaan. Et se on todella inspiroiva soittaa. Että Vantaallahan on paljon muuttunut. Tässä niin kuin sinä aikana, kun mä oon ollut festivaalilla soittamassa, niin koska taiteellinen johtaja ja koko organisaatio on vaihtunut ja nyt tällä niin kuin uudella organisaatiolla, uudella imageillä tavallaan, niin kaikkihan on hyvin alussansa vielä, mikä myöskin niin kuin tuntuu sekä positiivisesti että negatiivisesti siinä, että aikaisempina aikoina se oli hyvin vankasti sellainen niin kuin tietyllä lailla jo niin kuin oman imaginsä, oman toimintatapansa saavuttanut festivaali. Että vaikka puhutaan festivaalista samalla nimellä, niin tässähän on nyt uusi festivaali kuitenkin kyseessä. Mikä on niin jännittävää, että mihin tämä sitten tästä lähtee niin kuin lentämään. Mutta että festivaalit on aina ihania. Joo, ja sellaista myös mietin, että tosiaan varmasti hyvin suuri osa festivaalikävijöistä Vantaan musiikkiululla on ihan niin kuin ihmisiä, jotka muihin kuuntelee paljon tämän tyyppistä musiikkia, mutta siellä on ollut myös paljon ihmisiä, jotka eivät yleensä tällaista musiikkia kuule. Niin jos joku olisi kuullut Vantaan musiikkijuhlista ja näin haluaisi tulla sinne niin kuin tietämättä hirveästi mitään, niin mitä voisitte tällaiselle ihmiselle sanoa, joka kuuntelee ehkä jotain muuta musiikkia, mutta haluaisi kuitenkin tutustua? No. Kuinka suhtautua? No mun mielestä, siis jos mä en heti lähden tuohon festivaaliasiaan, eikä Vantaaseen, mutta ylipäätään konserteihin tulo. Niin nyt me puhutaan tässä tällä hetkellä, sä niin kun tarjoat sellaista asetelmaa, että kuinka tullaan kuuntelemaan barokkimusiikkia. Mutta ihan samalla laillahan joku voisi mulle sanoa, että kuinka mä menen blues-konserttiin. Tai kuinka mun pitäisi mennä kuuntelemaan, mitähän mä nyt kuuntelen harvoin, kuinka mun pitäisi mennä kuuntelemaan intialaista klassista musiikkia. Että se asetelma ei ole koskaan yksipuolinen. Puhutaan tavallaan niin kuin yleisemmin siitä, tai kuinka pitäisi lähteä katsomaan modernia taidetta. Kuinka mun pitäisi mennä katsomaan puolalaista nykyteatteria. Niin tavallaan kysymyksen asetteluhan on jo niin kuin väärä. Se on harmi, että sellainen kysymys on syntynyt. Että kaikenlainen kulttuuri, kaikenlainen taide, on kaikenlainen musiikki, on olemassa ihan vaan sitä varten, että ihminen inspiroitus. Tai sitä varten, että ihminen pääsee pois siitä niin kuin arjen tärkeiden, mutta aika lailla rasittavien asioiden pyörästä irti. Olemaan ihan oikeasti se ihminen. Ja olemaan ihan oikeasti se niin kuin kokeva, elävä ja ajatteleva, älykäs, tunteikas olio. Olemaan oma itsensä, liittymään myöskin sitten semmoisen niin kuin niiden todella tärkeiden asioiden piiriin. Eikä niin? Että sen, olipa se sitten taidenäyttely, oli se sitten klubikonsertti, oli se sitten
intialaisen musiikin konsertti, oli se sitten Vantaan musiikkifestivaalilla oleva konsertti, niin sinne voi tulla ihan vaan sille niin kuin on. Ja sinne voi tulla joko tyhjällä mielellä tai ennakko-oletuksella, mutta mun mielestä mieluummin ilman sitä ennakko-oletusta. Ja ilman minkäännäköistä niin kuin ohjeistusta. Et musta olisi kaikkein ihaninta, jos ihmiset tulisi vaan konserttiin niin kuin istumaan ensin ja sitten katsoa, mihin se vie. Et ei niin kuin minkäännäköistä, mulla ei ole ohjeistusta. Ja se, että miten mä sitten, jos mä pitäisi niin kuin markkinoida, että miksi kannattaisi tulla, jos puhutaan näistä Vantaan konserteista, niin kyllä ainakin ne konsertit, missä mä oon nyt ollut tänä kesänä soittamassa ja mitä mä katsoin tuota Markku Luulen ja Mikkolan suunnittelemaa ohjelmaa, niin siellä pääsee kyllä rauhoittumaan tänä vuonna. Ja siellä pääsee niin kuin rentoutumaan tänä vuonna. Ja siellä pääsee myöskin sitten niin kuin filosofoimaan ja mietiskelemään tänä vuonna, että sinne niin kuin tänä vuonna niin kannattaa tulla silleen niin kuin huokasemaan ja nauttimaan. Et siltä se mun mielestä vaikuttaa tämän vuoden ohjelma. Joo, no vielä olisi yksi kysymys, mikä inspiroi teitä taiteilijaa? Mä oon aika helppo inspiroida. Mä oon aika semmonen äkkiä innostuva tyyppi. Mutta tämän vuoden musiikissa, siis nimenomaan noin asiat, mitä mä äsken sanoin, niin se on hyvin filosofinen niin kuin lähtökohta. Että musta tuntuu ainakin, että niin kuin ne ohjelmat, mitä Markku on pyytänyt mua laatimaan, ja nyt kun mä katson, mitä ohjelmia muut on laatinut, niin kyllä se on hyvin, hyvin niin kuin syvällistä ja filosofista musiikkia, mitä siellä on tänä vuonna esillä. Ja mä tykkään kyllä filosofoinnista. Mutta ihan samalla lailla mä tykkäisin rytmikkäästä musiikista, tai että iloisesta musiikista, surullisesta musiikista, kaikista, kaikki inspiroi. Mut niin kuin mulle aika tärkeä, ja mä oon aika kranttu sitten siinä suhteessa, on se, että se musiikki, mitä festivaaleilla esitetään tai taidenäyttelyssä, ne taulut, joita mä menen katsomaan, tai klubikonsertissa, jos mä menen kuuntelemaan musiikkia, tai tanssimaan johonkin musiikkiin, tai jos mä menen kuuntelemaan kansanmusiikkia, niin kyllä se aitoisi. Mä oon aika niin kuin kranttu sen suhteen, että jos se, mitä mulle tarjotaan, ei ole aitoa, niin mä sitten lähden kyllä pois, ja se ei inspiroi minua. Mutta niin kuin jos sä kysyt, että mikä mua esimerkiksi tänä vuonna on inspiroinut, niin kyllä tää on sydämellä tehty festivaali. Ja että tämä on niinku ihan aitoa kaikki, mitä siellä on. Ja se on inspiroivaa, koska sitten se, kun se tulee suoraan toiselta ihmiseltä toiselle ihmiselle, niin sitä varmaan täällä ollaan. Joo, kiitos paljon. Kiitos.